Kullissa Mikou. Keväästä lähti ollaan pyöritty Koskiniemen Juhan kanssa samois Legends-kisos ja Juha heittikin heti keväällä siinä mulle, että vitsi Pauli, että olisi siisti päästä ajamaan yksi jokkiskisa Fiatilla. Arvaa mitä mä teen. No. Mä kerään tänne. Se on painoa tänne nurkkahan, että ei saa putsata. Mä sanon, että mä menen putsata tästä nurkkaa. Älä vain mene putsaamaan. Se on mun salainen asia tälle päivälle. Ei mitään, mä otin sitten heti kopin aiheesta ja sanoin, että Fiatti, katellaan Karkkierikki JM:ää Härmän kisoihin. Mä katsoin, että sä olit kerennyt pussillisen käpyjäkin tuonne. Olinko? Ja tuu sinne pelipaikoille ja katsotaan miltä se homma näyttää. Ja tässä videossa nyt olisi siitä sitten settiä. Käykää ihmeessä kuuntelemassa Leiskan liikennepodiisi. Siellä on alku setit ennen kilpailua ja sitten vielä kilpailun jälkeen Koskiniemen Juhan setit. Menkää ihmeessä kuuntelemaan. Tässä videossa tosiaan katsotaan mitä kisossa tapahtui. Ei tullut kauheasti kuvattua ennen kilpailu- ja tallislaittelua, koska oli kauhea hässäkkä tämän auton kanssa. Mä en oo kontsa päällä. Tee vittu auto. Ei meinannut saada kytkintä pitämään, ei meinannut toimia starttimoottori. Ja oli todella suuria ongelmia tämän auton kanssa, että tämä saatiin pelipaikoille. Me soitellaan samassa bändissä. Kyllä me voidaan soitella samassa bändissä. Homma ok. Taas. Aika hyvin saa Pauli tällä bändin soimaan. Joo. Mitä vittu? Hei, se otti kyllä varaus lähden nyt. Ovikin auki. Joo. No Juha, mikä päivä on tänään? Jokkis debyyttipäivä. Avaan tosta ylös. Tultiinko me voittaa vai häviää? Tultiin. Joo. Hyvä. Se on kulkenut aina hissillä. Nyt mennään eka kertaa portaita. Ai että Tigerin meininki. Pikkusen varjon yrkkeellään kun päästään meissä tolle. Oikea jokkismies tässä vaiheessa, kun se tulee aamulla pihalle, niin se haistaa tästä ilman kosteudesta. Paljon pitää olla kierroksia. No mä haistoin jo heti tuota aamulla, kun mä heräsin, että 4300, jos se ei pysy siinä, se eka tonnilla, 4000 ja 5000 välissä, että siinä kun tähtää, minkä se osuu ja nostaa ja lähtee. Joo, siinä. Kyllä. Kun lähtien vaiheessa. Joo. Joo. Miksi sun kello toimii? Kello? Mikä kello on? Se on kelloradio, se ei ole vain päällä. Joo. Mikä homma? Tänään on sunnuntai. Tänään on sunnuntai, aukia, Pauli. Aukia 10:ltä. Sitten vasta poltellaan. Niin. Joo. Mä asennutan, vaikka tämä oli vähän niinku päivän ensimmäinen. Vastoinkäyminen vai? Se oli tarkoittaa päivän ensimmäinen ja viimeinen vastoinkäyminen. Tämä oli justiin se. Vaikka tämä oli lopuksi aika suuri vastoinkäyminen. Suurimpia varmaan. Onko nopeeta vaihtua? Katsokko kolmosen ja nelosen välin tosta? Aika. Oo. Täyskaasu vaihtuu. Se on pakko taas heittää. Se on nyt jo. Se rajoitetaan vasta. Huomenta Suomi.
Juoksuuko pölkkyä? Juoksuus. Joo, no niin, no ei sitten. So. Joo. Hyvä. Joo, otatko sä varakopan siitä? Mukahan kanssa. Joo. No ota sitä varakoppaa, eikö tuo sitten tuo punainen paljon hienompi varakoppa mukahan, niin saa sitten huutotauolla yhtäkkiä heittää toisen kopan. Kopan sitten siitä. Se onkaan näppärää hommaa tämä, kun se koppa vaihtoo kesken kisa. En tiedä varmaan. Mitä sieltä lähtee mukaan? No niin, hyvä. Vähän sokkia. No vähän sokkia, hei, pitäähän sitä olla. Ja että kehtaisiko työntää? Kyllä minä kehtaan työntää. Jotain sitä pitää hävetä. Niin, kyllä minä kehtaan työntää. Pieni story time tähän väliin. Elikkä päästiin pelipaikoille. Illalla auto lähti hyvin startilla käyntiin, mutta päästiin haarukseen, niin ei kirveelläkään napista käyntiin. Ja jälkeenpäin sitten selvisi, että vika on startin puslas. Tai itse asiassa ei puslas, vaan se missä se pusla on siellä, niin se reikä oli väärässä kohtaa, koska minä olin porannut sen sinne ja se vissi oli tullut vähän väärään kohtaan, vääränlaisella poralla porattu. Anyways, ei kirveelläkään vehe käyntiin ja sitten samalla kun auto lähti käyntiin, niin mä kuuntelin, että kyllä nyt vähän kuuluu autokolahdus ja en mä sitten sitä niin siinä enempää ajatellut. Et mä ajattelin, että joku jostakin vähän nahi kiinni jousi, että jotain tapahtui, että normaali jo. Kyllähän jokkisautoista, kun sä ajat varikolla, niin kuuluu välillä pauketta erinäisistä ratkaisuista takapäässä. Mutta Alasaaren Janne tuli käymään siinä varikko paikalla, että joo, että oot Pauli vähän laittanut takapyörän kulmia, että mihin kuulet tuo sun takapyörä soi. Ja ei siinä mitään, naamalla sitten vähän kurkkasin sinne viiatin alle, että mitä on tapahtunut ja todettiin, että suojaputki on revennyt kynkästä irti ja ei muuta kuin sillanpäin Juhan pilttuulle hitsuu hommiin ja samalla koitettiin vaihtaa starttia sitten hyvin epätoivoisesti. Oliko sulla se iso vai pikkuporan? Ei, iso. Siltä vaikuttaa jo. Kovaa tiimiä hitsaamassa ainakin. Hei. Ottakaa kiinni, vähän nostetaan persettä. Ota nyt. Ajo, nyt on pukki tuo. Noni, tuu pitkä. 19. Onko siellä ava? Oh. Onko kommenttia? Katso työhön. Tämä voi eri tavalla katso kyllä. Okay.
piti palkkaa sitä mun kuvaa ja... Palkkaa? Tai palkkaan sut? Joo. Joo. Hyvä. Hyvä, kun vihdoinkin löytyy kuva, jonka saa palkattua Mad Dogilla, niin... Sit ei saa. Mä oon mennä lykkääjiä tuolla, saa ajilla. Lykkäämä viikonlopuksi. No mä lykätän autolla käyntiin Koskiniemen kahdella. Niin. Esimerkiksi. Pitää ottaa syyläni takaisin, jos on kiinni. No voi vitu vitu pittu. Joo. Tuoreet kuulumiset, jännittääks? No ei nyt. Mä veikkaan, että mä jännittää enemmän. Häh? Pauli sanoi, että sitä jännittää enemmän. Niin kuin Paulikin haluaisi ajaa ja saa ajat ensin, niin onhan kyllä... Ai se ei ole se jännityksesi. Se ei ole se jännityksesi. Okei. On ollut niin katastrofia tämän auton kanssa. Okei. Ihan, että mihinkäs niin lähtöä kytkiltä nostaa. Ei tiedä yhtään. No mutta onneksi tultiin katsomaan. Kiitos. Voidaan ottaa sitten katon raporttia tuohon ensi viikon jaksoon, että miten meni. Tuloa vähän raporttia varmaan, joo. Ei mitään, hei. Tsemppii molemmat. Siltä se näytti. Ei oikein, hyvin menee suoraan, mutta ei käänny. Ootko sä lähtenyt kiihdytysautolla ajaa jokkista? No, sellaisiahan nämä on. Joo, Kauhavalle olisi pitänyt mennä. Ollaanhan me periaatteessa Kauhavan alueella vissiin virallisesti. Joo, kyllä ollaan joo. Mutta olisi kyllä kiva jollakin saada se kääntymään. Se on kyllä niinku, sitä mitä pitäisi parantaa, niin tää kääntymyyttä olisi vähän parantaa. Joo. No, oli kyllä hauskaa vittu, joo. Kuulemma keräilyerä 11, joo. Niin mä kuulin tosta Paulille, että mulle se sanoi ihan yhtä paljon kuin sulle. Joo. Se on varmaan siinä 10 ja 12 välissä. Sinne mennään. Joo. Katsotaan miten menee, jatketaan. Ysi tällä hetkellä Pikkala. Paljon,
aloittaa, niin he aloittaa Tikkala johtaa, se edelleen Lexa. Oliko vähän hasardin kuvaaja vai? Et sä Pauli niitä voi ottaa sinne autohon mukaan? Häh? Et sä voi nuota sinne... Laitan ne tänne etupellin nyt alle. Nyt nuo tonne painoksi fiattiin, että se kääntyy. Muuten pakko se ei kääntyä. Se ei voi ku kääntyä. Pienä kolina. Arvaa mitä, muista se, että se ei uskalla olla kääntymättä. Niinpä se pitää tehdä. Sä pannit sinne kirkkoherravallin etupyörät ja... Laitan, nyt palaat joku vanhat... No. Vanhat tuolta niin. No menestyspyörät. No. No menestyspyörät nuo. Manu Maija hevosrailin. Onko? Manu Maija tuosta sinne joutaa. No. Ne sirvaa hyvin kyllä tuo kurvi. Joo, pitäs nyt pitäs tulla. Haastele vähän tuota äijää. Tuo on aika kova. Miten on sun kilpailu eni? Huonosti. No. Sä hävisit Jonille. No niin. Tuloko siinä ikään työpaikalla, kun säkin oot tällä customilla hommis, niin se on vähän niin kuin teidän firma, niin tuloko ikään mitään keskustelua näistä kilpailijan hommista? Ei, no ei. Ei ikään mitään. Itse sanoo kyllä toista vähän siinä. Alakuiden jälkeen on aina vähän tilanne jo päällä. Se kertoo tilanteista, että siinä saattaa ihan jotenkin pientä hässäkkää olla. Kummat ei kukaan vielä ollut tainnut lopputilia eri romujen. Mitä sä oot mieltä Paulin eturenkaista? Onko aistikkaan? Tää Pauli hommat on aina tää aamulla hitsitty kääntyy. Joo, se on hyvä kun hitsataan aamusta heti, niin saa olla loppupäin hitsaamatta. Mun mielestä se kääntyy vähän huonosti. Sä menet nyt näyttää sitten kuinka se kääntyy. Mä menen nyt koittamaan. Joo. Mun mielestä ei kääntynyt mihinkään. Tää on vaan niinku testikilpailu tälle autolle. Niin onkin joo. Joo, näin on. Se vähän isompiin kisoihin jatko. Uski aivan törkeästi. Ei tullut mihinään vaiheessa pitoa siihen. Joo, kyllä. Ei sitten vaan minkään pois. Lähti paikaltansa ihan hyvin, ei siinä mitään, mutta ei pitoa yhtään. Kai olet pienemmin liippiin pitänyt laittaa, mutta kun ei ollut yhtään treeniä alla, niin miksi tiedät mihinkään liippiin laittaa tuolla? Ensi kerralla paremmin, sitten näin. Kun näin. Näin se on. Muista sitten Pauli, että... On nippu sinne. No pitää olla vitun iso ja valio. Hei! Mulla on tuohonkin kyllä ratkaisu. Se on tää oven yläreunassa. Kullissa se vika on jo se. Muista Pauli se. Se on ekahan kurvi. Tiedätkö minkä takia se ei kääntynyt? No. Kyllä sä tiedät. Mä tiedän nyt. En muistanut vain enää. Olis pitänyt heti muistaa silloin. Kato, kuinka sattuu. Omista tarjoaa. Joo, miten meni vain? No, ihan hyvin. Kolmas sija tuli, että... Joo. Olisi ne voinut voittaakin, mutta ei tällä kertaa. Olis kyllä, joo. No ihan hyvä auto vissiin tuo ajaa kuitenkin. Oi joo, elämän ekaa kertaa tuota niin... 16 vuotta on ajanut jokkista ekaa kertaa tuun niin, että auton kisapaikalle hypätä puikkoja lähtiä päästä. Ei jokin kauan on tarvinnut kiertää. Ei, kimmo laitellut vehkeet. Joo. Hyvän näköinen nokkamuki. Se on ihan nokkamukin näköinen nokkamuki tuo. Me mennään katsomaan penkalle, kuinka Paulilla kääntyy. Se on aika mielenkiintoista varmaan. Lykäthän ne se käyntiä mennä sitten. Niin perään, joo. Joo, Joni sanoi, että pitää perseitä kuvata. Kuvata. Mm.
pystyy sanoa niin, että kuvaappa muutaman persen, niin otetaan tuosta heti. Vähän lähikuvaa. Hyvä. Ei se tänään kerkiä, mutta seuraava lähdön jää. Tuossa tuntuu, että ei jatkopaikaa, niin varikolle. Katso, että tää menee kiinni. Joo. Joo, se on aika hyvin kiinni vain. Tää paska pysyy. Muistaa tuon asian sitten vain tuosta lukoon. Niin. Onko potkun paikka? Aika hyvä potku. Näkyy, että on ennenkin potku. Se todettiin ihan hyväksi noin. Ihan hyväksi. Majoni ihan samalla tyylillä laitettiin. Eikä vaan mennyt tarttimoottori. Meni. Häh? Meni. Eikä ollut. Ei. Tai oli, mutta väärä. Joo. Työntö hommia. Sinne oli laitettu Dukaton vauhtipyörä, ei olikaan hammaskosketus vaan. Sinne laitettiin Dukatosta vauhtipyörä, eikä ei hammaskosketus ollut hyvä sitten. Joo. Se ei toiminut tällä kertaa se Dukaton. Olen yllättynyt. Ootko yllättynyt oikeasti? Mitä? Mennään työntämään. Joo. Tässä ei vielä tänään mitään tehtykään. Ei mä kerhitty. Ei mä kerhitty. Joo. Ajanut jo. Oliko ne kisat siinä? Oli, oli. Hei. Joo, kyllä. Mennään katsoa nyt kääntyykö se Paulilla. Mä luulen, että kullis oli vika. No niin. Katso, se on ottanut omaa kameraa. Joo, kyllä. Sä oot päässyt kuvaajan rooliin. Joo, pääsin joo. Miten meni? Yleinen. Todella hyvin. Hyvin meni. Mulla on päädyt maaliin. Mä pääsin kaikki maaliin. Ei ollut vielä tässä lähellä. Oliko se siellä? Oli se siellä Pauli. Kato, se ei vain jää. Kato, tullaan, tullaan. Mitä jumala on sen käynyt? En mä osannut ajaa sitä. Joo, niin oli joo. Joo, se otti sen itse kuvan joo. Joo. Kääntyy saatana. Mä mietin vähän. Se kääntyy niin perkelees. Tuloko sieltä vettä pihalle paljon? Ei, mutta mä mietin vähän sellaista, että nyt kun nää on. Vitsi joo. Tai voidaan laittaa, pitäisikö se laittaa se parempi? Ei ollut muuten. Ei, ei. Ei sillä siltikään käänny. Mitä? Oli kyllä yllätyksenä, ettei se käänny. Eikö tuu? Mitä teidän on? Saat ajaa, jos saat tämä päälle. Niin just, teillä on lakikuori. Lakikuori. Niin. On ristus, on möhinää tämäkin. Sitten. Koska sä oot menossa ajaa sitten? Heti jos saa nuo haalarit päälle. Hei, mä tiedän, että sua on kiire, mutta onko mitä kommentoida? Onko mitä kommentoida? No,
Joo. Vähän lais kääntymään niin. Joo. Panna vähän kääntymään. Miten se näytti? On kyllä erittäin hienoja vehkeitä. Tämä on virallinen kanta tähän asiaan. Tätä enemmän. Virtaa. Onnistuu. Siitä nappaa ulosoton päälle ja... Nuai ja kierroksia. On Pauli Virtaa. Panna kuvaaja. Kyllä hyvä. Mä oon vanha kuvaaja. Hoidat tämän kontsapuolen, niin ei tuu Marteliukselta sit sanomista. Niin on. Mä oon vanha kontsan tekijä. Hyvä. En aja enää, mä oon ajanut jo. Joo. Kovaa touhuu. Jokkismakkara. Ajettu on. Korvallakin on hakenut jokkismakkara. Jokkismakkara on täällä. Joo. Se on Pauli. Se on meidän tiimi, niin se on Paulista enää kiinni. Joo, vähän myöhästyttiin. Tuppa kattoo, mihin on vika, jos ei onnistu. Tuu kattoo, tuu tänne. Ei, kato. Tuossa on vika, jos ei onnistu. Ettäs tiedä, kato. Me ei löydetty tästä mistään... Kullissa vika on. Me ei löydetty mistään makseen kuin töpseliä, mitä saisi säätää tätä. No, tässä on aika huonosti. Se on kiinteä ennakko. Paljon se on? Kiinteä ennakko, mä luulen. Onko? Ainakin 70. Onko 70? Joo. Meidän oma säätäjä tuli Toppeniin. Kattelin maksia kun pistoketta, mutta ei löytynyt. No joo. Totesi, että siellä varmaan kiinteä ennakko 70 varmaan. Ei tuossa ole kuin puhelin pistokettua. Meillä on starttausporukka kuitenkin ihan hyvin on tässä. Onko näpiskyppi? On. Tää sun tiimi tuli vähän myöhässä tänne. Ei se mitään, tulihan kuitenkin. Tuli. Me tarvitaan Paulitakin, kun tuo pitää tuupata käyntiin. Kauheena yllätyksenä, ettei startti pelaa. Se voi laittaa kolmosen päälle suoraan. Nyt ei tarvitse kakkosen lähteä. Joo. Täällä se tuuppariluokka. Nyt on tuuppariluokka kohta. Sitä se tarkoittaa, kun pökätään se käyntiin. Ei välttämättä mennä. Onko lähtenyt? Nyt on lähtenyt. Otetaanko heti kunnon työntö? Olis tuossa ollut tää porukka? Joo. Tuolla meni etupyörä samalla lailla kuin Ojatalolla eilen. Muuten kääntynyt yhtään mihinkään. Toi sitten oikeasti. Se ei käänny. Ei. Mut sä oletit, että kaikki pelaa yhden ipuspäin. Hei, nyt kun Pauli lähtee 19, se on se sama auto. Mennä kattoo. Se on se sama 19, mikä on nyt taas kääntynyt. Se itse asiassa... Siellä vapautettiin takakynkkä tai joku. Joo. Ja oli kato kenas niin paljon, niin se ei kääntynyt sen takia. Sen tehtiin säätötöitä. Joni hoiti. Joo. Alusta Joni. Niin. Luotto on kääntymiseen. Se on kova. Se on niin törkeen kova kääntämiseen tuo luotto. Tää on se nopeeta, että heti kannattaa mennä kattomaan. Mitä sä paransit sinne, että se kääntyy nyt? Mitä teit? Muutettiin ulos jousta. Napsuja vaan, joo. Vähän napsuja, kato säädettä. Joo, se oli. Mä ajattelin, että se oli siellä napsusäädettä käymässä. Napsu kärki heti! Oi, sota siinä vetää. Olis toi 40 haavista, kun se laski tuolta ihan suoraan sinille laittaa. Teki sitä suma ja laastokin vähän viittää, niin se on pitkiä tuolta itseen kanssa. Tulee, että ei tuolta pääse kiinni vielä, että tuolla vaikka on, että tämä on vain kääntyy. Arvaa mitä, sekä vain kääntyy nyt.
kyllä varuskeometriasta on vaan hyötyä, kun on opiskellut. Mä näen, mutta tehtiin alusta muutoksiakin vähän. Keppi vai maahantuvat vähän ei muuten mitään. Pitää tykätä käyntihintaa. Vähän on tommonen ajatu oloinen. Näetkö kun se kääntyi? Joo. No. Ne saati vähän iskupaimenta mieleen. Niin, no joo. Ne. Kato. Joo, se oli jo lähdäs tommonen. Joo, kastike live. Kastike live. Käykö? Se kestää käydäkki. Voi vaan mennä Aarolle. Ei se mene Aarolle, ei se uskalla mennä. Antas käydä vaan, onko vähän kylmä moottori vielä? Joo. Mitä kellä on kiinni vettä? Tästä nousee 4 sitten semiin. Laita vähän vettä tuonne moottoriin, jos oot jo käynyt. Pauli Mänkinen yhtään höpöttää sun kanssa, mutta kääntyykö paremmin nyt? Ei. Joo, justiin. Tai no, ehkä vähän, mutta. Joo. Kyllä. Joo. Tämä on nyt pari kertaa möyritty. Niin kerrotaan nyt ideallekin se. 99 vuoden koppa. Ei oo paljon nähnyt mitään vielä. Ei oo juuri nähnyt. Vanhempi, mutta kortti on 99. Kortti on 99, eli siinä asti ajettu kilpaa. Kyllä. Niin, hyvä taas. Ja ne pyörät suoraan näyttää. Joo, sinne päin. Tää oli tää keula oli suorempi tässä yhdessä. Joo. Jälkää. Jälkää nyt pelkää aukoon kun keskittää. Mä otan vähän suihkutulasta ja käyn siltä pikku reijästä. Ei pitää nyt mennä viivalle vai? Joo. Okei. Se on työnnön se menee jo siitä nuon yli. Ali! Joo. Pääni. Takalasi on puhdas todennäköisesti. Joo. Joo, se on kärkeä ja karkuun tuolla alussa säädöllä, niin pelaa aika hyvin. Mä sanon Pauli, että tänään on sen päivä. Näköjään. Se sanoi mulle, että se heitti kyllä sellainen faktan, että se ei ole ikinä voittanut vielä. Kertohan ensimmäinen. Ja sen jälkeen pelkkää tolppaa jatkossa. Niin on. Saa apinan pois eli. Joo. Kore ga Stevin Odori! Kakkoi! Mitä varevare mitä kattaa? Kakkoi! Kakkoi! Kore ga Atsia san Moshiro ga Ontouni Genki! Niin mitä? Mitä kysyt? Mistä lappu? Niin kuin sä sanoit, että sille ei ole rahaa, mutta Pauli sanoi, että se ei ole kuule se ongelma. Ei se ole nyt kuule mä vaan ollaan silleen, että oot sä arkaa, että laitat sä lappua. Totta kai lapun pitäis laittaa sisään. Niin, pitäis laittaa. Onko sä kattonut, mistä se laitetaan? Älä laita tosta 19, se on aika paska olonen laite. Meillä on bussi mukana, sinne mahtuu yksi auto. Siinä menee kyllä kaksi noita. Fiudeja mahtuu kaksi sinne sisään. Laita sit 18, se näyttää. Tässä kattoo vähän, ootte sä kattonut yhtään mistä? Se meni. Se tietysti ilmeisesti osaa ajaa. Melkein voisi sanoa, että tämä kana on nyt kypsä. Mistä niin. Autossa pitää laittaa lappu? Ei yhtään mistään varmaan. Ai kaikki on niin hyvin. On sen mä sanon, että tosta 19 ei kannata laittaa. Se 19 on tuo meidän. Suojattaasko? Tehtäisikö me suojattaa? Varmaan tarvii. Tarvitsetko kattaa, että kun kuluttaa rahaa suojia? Aina, että niin haluaisiko tuki autoliitto härmää niin niille. Se on niin kuin aina. Niin no meni se omalle seuralle. Niin. Oliko se viimeisessä nyt niin kääntyykö se? No, tavallaan. Et sä pyörähti kaksi kertaa, ei kaikki hyvin käänny. Mutta näinkö se mä yritin vähän niinku yleisölle? Hei, ja se tuli muuten, mä näin yleisölle se on video. Joo, se tuli videolle, sä annot tulla kyllä. Kaikki katsottiin tänne, nyt se yrittää tulla näyttävästi. Vari, mitä kattaa! Ulko linjaa. Ei hammastanko jumiin, kääntyy se muuten, mutta hammastanko jää aina kuin jumiin ääriasentoon. Sitten se pitää oikein
Mut sä et saanut sitä ääriasentoa, niin se ei jäänyt jumiin. Eikö aina... kävi siellä kerran muutaman kerran, mutta kohon sillä on mitään merkitys, onko se ääriasennus vai ei, niin se käytä siltikään, ettei sillä... Mutta se on vähän niinku riftingin jutusta, mä veikkaan, että se on se tehostaja. Olisiko ollut 2014 rintana voittanut VM ja 15 se on ajanut jenkeä? No, kyllä siitä 10 vuotta. Kun meillä on hyvä seura, kun kaikki on melkein härmällään sieltä. Ei vitsi, kyllä on mitään hymäräkin. Pauli, minkä sarjaa menisin nelivetä korolla kanssa? Mitä? Minkä sarjaa menisin nelivetä korolla? Ei mikään, ei saa olla nelivetoa. Että superkaari ralli krossi. Ei usko privettua päälle, ettei ne voi uskoa, että se on nelivetoa. Ai mitä? Ei ne voi uskoa, ne katsoo jaa hetivetä korolla. Ei. On kukaan nähnyt nelivetoa? On nämä kaverit on mukaan. En niinku ennen minua speksannut, mutta tosi hieno vaihto. Sä et voi varmaan jokkista ajaa, sä oot varmaan liian pitkä tommosin. Auto pitää tehdä vain kuskin mukaan. Niin, et sä ainakaan tuu parempaa ajaa. Noihin sä et mahu. Mieti sä ajoo Legendsillä, risteen radalla. Juha sanoit, jos et mahan, niin ota kengät pois. Ei ollut edes. Se oli avomalli. Mähän sanon sulle, että... Mähän sanon sulle, että sä et aluksi mahdu sinne, ja kun sä meet ajamahan, niin et sen huomaa sun aharas. Ei tuli sellainen niinku sukellusveneisi, niin se oli sellainen kupu siellä, ei se päältä. Vähän veti suonta samalla. Joo, vähän. Mutta kyllä sä tiedät, kuinka lujaa se menisi täällä. Niin meniskin, pitäis käydä koittamaan. Niin pitäskin. On tosi paljon kyllä. Se menee lujaa oikein. Se menee ihan törkeen lujaa täällä. Juha, miltä niinku luonas? Se meni kyllä todella hyvin. Ei se kyllä... Ei se kyllä mä en sitä kohtaa nähnyt. Joo, mä näin se. Se oli se eka lähdö. Eka kiinnitys oli. Tuolla oli, joo, piikissä. Mä olin sitten oli eka mutka. Meidän Iskan kanssa kuunneltiin, kun yleisö kohahti. Oliko niin? Joo, ne on kaikki. Joo, ne laski takaisin. Joo. Lähti fiilis koko kisa. Joo, vähän ehkä. Niin kuin yleisölläkin. Lähti fiilis siinä kohtaa, kun ekan kerran koitti kääntää tuosta autoa. Mä en ennemmin ole testannut koko autoa, mutta kun suoralla käytiin ottaa Meksikossa lähtöjä. Mutta taas kyllähän niinku, tuolta nyt tehtiin niinku joka lähdönvälis koittiin. Niinku, tuo oli niin keskeneräinen tuo kori vielä, koska tuli niin kauhia kiirus tuossa. Joo. Oli niin paljon ongelmaa tuon kytkimen ja vauhtipyörän ja aamulla repesi latikynkästä irti, että pyörä kääntyi johonkin tuonne ja sitä aamulla tuossa hitsaaltiin. Ja siinä montaa oli monessa kyllä, mutta se kuuluu kyllä tähän lajihinkin toki, ettei siinä ole semmoinen. Ja kyllä kisoihin just lähdetään tällä lailla menenkin. No ei nyt yleensä lähdetä. Että tää oli vähän väärä kuva oli kyllä. Eli yleensä tuota, niin pikkusen kautta vielä tarkemmin noita, mutta oli se tosi hankala. Hankala, kun oli niin paljon remonttia. Joo, ja ylimääräistä tuli kyllä aiempi. Niin, että sait niinku perusasiat niinku tehtyä, että kytkin ja alkuperäinen suunnitelma oli kuitenkin, että oltaisiin lähdetty testaamaan. Meidän piti torstailla mennä testaamaan. Mutta ei sitten menty. Ja... ei. Tota niin. Jos olisi testaamahan päässyt vähän, että olisi tähän nyt tiennyt yhtään, että mihinkä suuntaan se kääntyi. Olisi voinut ruveta siinä tekemään parannusliikkeitä siihen. Todettu, että ei se nyt käänny yhteen ääneen, että joo, ei parannella sitä kääntyä vähän. Mutta kyllä mä sanoin, että sä ehkä sait joka miesluokasta niin kuin yleensäkin sä sait niin kuin täyden kuvan sillä lailla, että tää on kauhiaa ruvaamista ja niin kuin sellaista, mutta silti väärän kuva vähän noista vehkeistä, että kun tuo oli vähän tuollainen ritsa, että kyllä se olisi tuota niin, taisi olla kyllä pare auto, mitä kävisit koittamassa, niin se tuntuma olisi aivan eri ja jäisi enemmän niin kuin, ei jäisi niin paskamma kuin sun sitä on. Ei siinä mitään, mutta moottori oli hyvä ja se lähti viivasta. Joo. Niin kuin, että se oli niin kuin, että sen tiesi, että ei siinä niin kuin mitään, että ei siinä, mutta ajettavuutta kun siihen saisi, niin se olisi ollut ihan täysin, että olisi pystynyt ajamaan. Tuo sitten niin kuin soralla minä oli tossa, tai Kuralillingissä, minä ajettiin, se kääntyi siinä ihan jees. Joo, siinä se tuli heti kun perä lähtöi irti, niin se oli ihan looginenkin ajaa, ei siinä ollut mitään ongelmaa. Mutta ei kyllä se oli niinku, käänti rattiin ja oli se vaan niinku meni suoraan, että kyllä, oli kyllä hankala ajaa. Oli. Mutta kun mäkin on tällä autolla viimeksi jäänyt Kauhavalla ja siellä kierretään niinku, täällä kierretään näin päin ja siellä kierretään näin päin. Ja mä justiin ja sanoin... pikkusen hyvin kääntyy, niin, koska kumminkin painojakaumakin on vasemmalla, kun kuski on siinä. Niin joo. Kääntyy paljon paremmin. Ja tuossa kun ajoi, niin sen verran mitä koitti, niin aina sinne suuntaan tuntuu, että se olisi kääntynyt ihan törkeen hyvin. Niin, että olisi mennyt kiertämään heti aamulla toiseen suuntaan tätä rataa. Mutta nyt aamulla kysyä, jos voitaisiin kiertää toiseen suuntaan. Joo, olisi paljon paremmin mennyt. Mutta siihen nähden kyllä, että sen verran nyt varmasti purasi, että kyllä toisen pitää kyllä lähteä koittamaan uudestaan. Ihan varmasti, näin se kyllä on. Mitäs ajatus sitten, että seuraavan kerran niin vähän kireemmällä aikataululla vai ehkä toisinpäin?
Joo, pitäisikö jäädä sekä koittamaan sitä autoa muutenkin kuin suoraan vai Meksikossa? Ei muuta kuin kiitos, nyt kun olit ajamassa. Ja... ei mitään. Kiitos, kiitos kun sai ajaa. Oli kyllä, oli kyllä niin kuin silaa siistiä lähteä käymään. Joo, vähän harmittaa olisi sen vähän voinut... Olis kerran vähän tuota autoa tehdä enemmän, mutta se on kans kun... Mutta sekin oli jo paljon, kun pääsi, niin kuin, oli kiva olla piikissä ihan niin hetken aikaa. Pääsi vähän maulle. Olin pääsi maulle, joo. Oli kiva hengata piikissä muutama sekunti. Joo, oli fiilistä siinä. Se olisi voinut mennä, mä ajattelin, että nyt ei tässä ole mitään, homma ok, niin sitten siitä saman tien. Joo, moro. Mennään nyt tekemään suojia. Mennään tekemään suojia nyt. Kyllä tuo on varmaan toi on haluttu on, peli. Oh. Oh, yli kyljen pelihän se on. Se on tarjoushaavi tänään. Se oli siinä. Se oli siinä. Tällaiset setit. Valtavan isot kiitokset Proflex Motorsportin äijille, kun tulitte katsomaan kisoja. Älyttömän iso kiitos kaikille, jotka oli touhaamassa tuolla huoltohommis. Ja auttoa muutenkin tuolla varikolla tuon auton kanssa, että se saatiin nippuun, että päästiin kisa ajamaan kaikille, jotka oli huollos eri tavalla. Ja tästä jatkuu sitten syksy, paljon jokkiskisoja ja joka viikonloppu nyt ajellaan sitten johonakin. Eikö me nyt Koskinimen kanssa ota ehdottomasti johonkin vaiheessa vielä tämä uusiksi, tämä homma. Kyllähän nyt vähän niin kuin jäi piippuun tämä juttu, mutta siitä sitten lisää myöhemmin. Ja sellainen homma vielä, että Kinkku JM ajetaan 28-29.10. Jäähdyspohjan moottoriradalla Virroilla. Sinne ehdottomasti kaikki viettämään hieno jokkiskauden päättäjääset. Siellä ajetaan lauantain EVK-sarjan osakilpailu, EVK ja tupparit limittäin, EVK-naiset, EVK-nuoret, sunnuntaina yleinen ja nuoret ja naiset limittäin ja sitten senioriluokka. Muista tykätä videosta, tilata kanava ja nähdään seuraavassa pätkässä.